jatketaan tässä vielä vähän tätä eka jaksoa sitten kuitenkin, että semmoinen tuossa kävi itse asiassa saunomassa välissä, niin tuli mieleen, että saunoessa ja kylmää suihkua ottaessa positiivinen kierre elämässä, niin se on vähän niin kuin verbi, että se tehdään tai siihen niin kuin, tiedätkö, fokus ja pyritään siihen positiiviseen puoleen, että se ei tule itsestään. Ja tästä tuli mieleen tämmöinen, että myös siellä personal trainer koulutuksessa jäi hyvin mieleen semmoinen lause, että pikavoittoja ei ole olemassakaan. Tai niitä ei ainakaan monesti, niin pikavoitot ei joha mihinkään hyvään. Esimerkkinä nyt se vaikka se urheilutreenaaminen, just vaikka se hormonien käyttö, dopingin käyttö, niin se ei niin kuin sä saat nopeasti kasvamaan ehkä lihakset, mutta sitten ne yhtä nopeasti meneekin, sitten kun sä lopetat treenaamisen ja sitten tulee plus kaikki terveysongelmat, mitä ne aiheuttaa tosi paljon, niin kannattaa vetää terveellisen kautta puhtaasti, mutta niin kuin, on tässä muitakin teemoja kuin se dopingi, eli kyllä se tosiaan, että se tehdään, se on niin kuin verbi. Ja niin mä puhuin aikaisemmin, että keskittyy niihin positiivisiin asioihin. Fokus niin kuin mieluummin positiivisiin asioihin. Sitä negatiivisuutta on ihan tarpeeksi tässä maailmassa ja tässä yhteiskunnassakin. Et meidän ei tarvitse yhtään sitä lisätä ainakaan omalla niin kuin toiminnalla ja omaa elämää, vaan näytetään me esimerkkiä sillä, ja itse haluan olla rohkaisemassa ja näyttämässä sitä positiivista esimerkkiä sitten. Ja tämä elämä on tosissaan niin ainutlaatuista. Mehän ollaan täällä vain kerran, että me synnytään ja kuollaan ja siinä välissä touhuillaan. Tämä elämä on ainutlaatuinen lahja, että siitä kannattaa niin kuin sillä tavalla ottaa kaikki irti siis positiivisella tavalla, että tavallaan just se kuuluisa, että olla paras versio itsestään nimenomaan. Pyrkiä siihen, että olla paras versio itsestään, ja se ei tarvitse olla semmoista totista puurtamista, niin kuin mä aikaisemmin kerroin, vaan niin kuin siihen, että pyrkiä niin kuin kehittymään, pyrkiä olemaan sillä lailla parempi versio itsestään. Myös niin kuin pehmeitä arvoja haluan tuoda tässä esille, että olemaan lähimmäisille hyvää ja sitä kyllähän se niin kuin käytännössä niin kuin rakkaudesta, jos sen verran puhutaan, niin lähimmäisen rakkaudestakin, niin rakasta lähimmäistä niin kuin itseäsi on niin kuin todella hyvä neuvo elämää, että ja siinä on niin kuin itseäsi, eli itseäkin tulee sopivalla tavalla rakastaa ja lähimmäistä niin kuin itseä. Mutta joo, se siitä syvällisemmästä puolesta, mutta käytännössä koko elämä on vähän niin kuin semmoista palvelua, muiden ihmistenkin palvelua. Niin kuin tässäkin tämän podcastin tarkoitus on jakaa sitä positiivista hyvinvoinnin ilosanomaa ja silloin niin kuin pistää kaikki oma tietotaito kehiin, mitä on matkan varrella kertynyt, elämän varrella, elämän kokemuksenkin varrella kertynyt ja sitten niin kuin eri koulutusten kautta syventynyt se tieto, niin ehdottomasti mä oon sillä kannalta, että se kannattaa hyödyntää ja laittaa teidän muittenkin iloksi se. Ja tosiaan kun tämä elämä on niin ainutlaatuista, niin kuin tuossa käytiin läpi vähän jo sitä, niin myös siitä semmoinen teema tuli mieleen, että aika on ainutlaatuista. Tämmöinen niin kuin vaikka viivyttely, että ei turha pelätä niin toteuttaa sitä oman näköistä elämää ja omia unelmia. Aivan turhaa, koska tutkitustikin meidän peloista oikeasti 95% on täysin turhia. Eli ne ei koskaan toteudu. Eli niin kuin se yksi sarjakuvakin on hyvä, että toinen kaveri sanoo toiselle, että tiedätkö, että jonakin päivänä meidän pitää kuolla. Niin se toinen vastaa, että niin, mutta kaikkina muina päivinä me saadaan elää. Eli se on oleellista, että mihin me käytetään sitä aikaa. Ei viivytellä turhaa eikä varsinkaan pelätä tehdä asioita, toteuttaa unelmia, koska ei aivan turha pelätä. Ei täällä ole sillä mitään pelättävää. Eli keskitytään positiivisiin asioihin, toteutetaan niitä unelmia, tehdään töitä meidän unelmia eteen, niin kuin se jäi vähän
vähän keskeyttää se pikavoittoja jo olemassa. Eli käytännössä pitkäjänteistä työtä. Kaikki menestyshän vaatii työtä, mutta sitä työtä ei tarvitse pelätä. Se on sitä paremmalta se matka tuntuu sinne tavoitteeseen. Ja tavoitteet myös konkreettisesti motivoi meitä, niin kuin sitä motivaatiosta piti vielä muutama sana sanoa, että sisäinen motivaatio on kaiken A ja O. Eli että sulla lähtee omasta halusta, omasta motivaatiosta ne asioiden tekeminen. Rakenna sun näköistä elämää ja mieti sun tavoitteet ja päämäärät elämässä. Ja rakenna sen näköistä elämää. Tämä hyvinvointi ja liikunta tekee kyllä varmasti kaikille ihmisille, ihan kaikille hyvää. Ja niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, että meille, kelle terveyden lahja on suotu, niin kyllä mä kannustan ja rohkaisen, tsemppaan ehdottomasti niin kuin käyttämään sitä hyvällä tavalla hyödyksi, eli liikkumaan, harrastaa liikuntaa, urheilua itselleen mieleisellä tavalla. Että se ei tarvitse olla kaikilla se sama laji. Ei tarvitse kaikki olla tämmöisiä erikoisjoukkosotilaita niin kunnossa fysiikka, vaan tee sitä, jos sä tykkäät padelia pelata, niin pelaa padelia. Ja just se niin yhteisöllisyys myöskin, siinä tulee myös sosiaaliset ulottuvuudet ja yhdessä tekeminen on aina hauskempaa kuin yksin, vaikka toki on yksilöurheilijoitakin olemassa. Ja niin kuin sanoin, että yksi teema mulla olikin se itsenäinen tekeminen, niin meidän pitää myös osaa itseä johtaa ja itsenäisesti tehdä. Nykyään työelämässäkin onneksi puhutaan tässä itsensä johtamisesta. Tämä tarkoittaa, että koko ajan ei tarvitse joku päällikö olla katsomassa perään niin sanotusti, vaan se, että niin kuin ollaan oma-aloitteisia ja tehdään itse, myös sama tässä treenaamisessa. Ja se motivaatio ja sisäinen motivaatio, niin kannattaa ottaa näitä välitavoitteita sinne matkalla, sinne lopulliseen päämäärään. Kelle se on Stanley Cupin voitto, kelle se on 60 leukaa, kelle se on 20 leukaa, kelle se on 1 leuka. Mikä se kellekin on se taso ja mikä kellekin on se tavoite. Niin ehdottomasti sitä kohti. Ja kumminkin kaikki on mahdollista. Mä haluan rohkaista siihen, että joku on joskus jopa sanonut näin, että kaikki mitä pystyt kuvittelemaan, niin pystyt saavuttaa elämänsä. Toisaalta se on näin, toisaalta se nöyryys, niin kuin mä sanoin siinä jakson alussa alkupuolella, että nöyryys on tosi tärkeää, että toisesta näkökulmasta katsottuna me ei pystytä tekemään mitään ilman semmoista terveyden lahjaa vaikkapa niin tässä treenaamisessa, urheilussa, hyvinvoinnissa kentässä. Aika on niin ainutlaatuista, kerran täällä vaan ollaan, niin käytetään se hyvin ja rakennetaan meidän elämästä sellainen oman näköinen paras versio itsestä ja oman näköinen mestariteos. Siihen mä kannustan meitä kaikkia ja haluan olla esimerkkinä siitä ja itsekin on saavuttanut paljon niin kuin omalla sarallaan, ja vaikka en ole sitä varsinaisesti kilpailemalla niistä syistä, mitä tuossa luettelin aikaisemmin, niin koska mulla on niin varsinkin NS-ikä, kun on tullut, 37 on se todellinen ikä, mutta 27, mitä mä syötän alitajunta, eli mä elän koko ajan niin 10 vuotta nuorempi, koska alitajunta ei tiedä mikä on totta ja mikä ei. Se muuten oikeasti pitää nuorekkaampana. Mä tiedän yhden kaverin, joka kanssa elää tai syöttää omaan niin alitajuntaan että hän on 10 vuotta nuorempi. Ja se ihan oikeasti se kaveri näyttää 10 vuotta nuoremmalta, mitä se oikeasti on. Mitähän mulla oli sanottava tuosta ajasta joku sanottava, että aika on niin, että se oman näköinen niin kuin elämä sillä tavalla se toteutetaan rohkeus on eikä yksi teema, että rohkeasti niitä itselläkin on aina ollut se rohkeus sillä lailla. Se on myös ammatillisesti testattu, pelastusopistoonkin oli fobiatestit ja rohkeutta, mutta se on aina ollut itsellä sellainen luonteen vahvuus myöskin. Kun tosiaan aivan turha pelätä asioita, epäonnistumisia on turha pelätä. Kaikki tehdään virheitä, niin kuin mä jossain kohtaa sanoin, mutta meidän kannattaa niin kuin keskittyä siinäkin, mitä loppujen lopuksi, kuka määrittelee, niin kuin, tiedätkö, mikä on epäonnistumista. Kaikki parhaat mestarit ja kaikki menestyvimmät yrittäjät ja urheilijat on todellakin kaatunut niin monta kertaa, mutta kysymys ei ole siitä, vaan kysymys on siitä, että kuinka monta kertaa nousit ylös.
kun sä toistat ja reenaat tarpeeksi jotain asiaa, niin sä maaginen vaikka 10 000 tuntia, niin sä oot siinä väkisinkin hyvä sen jälkeen, kun sä oot tarpeeksi toistanut sitä asioita. Eli mennään vähän siihen teemaan, että pikavoittoja ei ole olemassa, vaan kannattaa niin kuin harjoitella. Tietysti kaikki vaatii harjoittelua, mutta sitä paremmalta se tuntuu, kun sä saavutat lopulta sen päämäärän, sen tavoitteen. Ja sisäinen motivaatio on juurikin sitä, että se lähtee sinusta itsestä. Ei ulkoiset motivaatiot, esimerkiksi semmoinen, että miltä mä muiden silmään näytän. Niin ja sitten kilpailemista mulla jää kesken se, että itsekin tosiaan kilpailen lähinnä itteni kanssa. Että mä sytyn siitä, että kilpailen lähinnä itteni kanssa. Mun ei tarvi varsinkaan sillä negatiivisella tavalla kyynärpää taktiikalla ketään muuta vastaan kilpailla. Toki niin kuin itse on kilpailuhenkinen ihminen ja sillä lailla pienenä jo pihapeleissä se tuli esille, että halusi aina voittaa. Mutta näin niin kuin aikuisina ihmisinä ja elämää jo nähneenä ja kokeneena kohtuu paljonkin, niin voi sanoa, että se arvomaailma on muuttunut sillä tavalla, että ei tarvitse muita vastaan kilpailla varsinkaan sillä negatiivisella tavalla, vaan ottaa omia haasteita, omia tavoitteita, ja visualisointi on muuten erittäin tärkeää, kun me lähdetään vaikka jotain ennätystä tekemään. Silloin kun mä lähdin vaikka sen yli 60 leukaa tekemään, niin mä suljin silmät, käyn mielessä läpi, ajatuksissa läpi sen, visualisoin sen, kun mä venään sen, käyn joka toiston läpi tällä lailla. En pistä mielelle mitään rajoitteita sinänsä, mutta oli tavoite, että yli 60 on mahdollista, ja mä tiesin, että se on mahdollista mennä, siinä kunnossa oli. Sitten mä varsinkin fiilistelen, mitä se tuntuu, kun mä saan sen ennätyksen. Että kuinka mahtavalta se tuntuu. Ja se niinku, se tiedätkö, fiilis siitä ja tuntemus, niin jo mielikuvissa, kun sä käyt sen läpi ja visualisoit, niin se todella toteutuu sitten. Paljon varmemmin kuin sillä, että sä et usko siihen. Ja kaikkihan meidän tekeminen vaatii uskoa. Ja meidän kannattaa uskoa siihen omaan tekemiseen, koska niin kuin mä sanoin, että hyvin paljon on mahdollista saavuttaa, kun me ajatellaan oikein, ja se mieli oli se tärkein lihas, niin ajatellaan oikein ja keskitytään positiiviseen kierteeseen, se on verbi, se lähtee lumipalloefektin lailla positiiviset asiat ruokkimaan positiivisia asioita meidän elämässä. Ja myös ne negatiiviset asiat tai vastoinkäymisetkin, haasteet, mä puhun mieluummin haasteesta kuin vaikka ongelmista sananakin. Se on parempi sana, haasteet, niin ne kääntyy voimavaraksi ja sit positiivinen kierre niin kuin vie meitä oikeaan suuntaan ja kohti parempaa elämää. Kiitoksia kun jaksoit katsoa loppuun ja pistä peukkua, pistä kanava tilaukseen ja täältä tulee timanttista asiaa, sen mä lupaan sulle. Kiva, palataan. Moro.